yökappale. No kerro nyt, lähdetään nyt siitä liikenteessä, että joku bändi pitäisi löytyä. Yötä, kun sä haluat. Joo, yötä. Ei mulla kyllä sitäkäs, saatana. Ei vain. No. Kiitos ja kunnia löytyy. No mikä se on? Eikö se ole yön kappale? Mikä on, se on? Mennään tuolla kiitos ja kunnia kappaleella, saatana. Sillä on varmaan. No nyt ei enää lähetä venkslaamaan. Yö ja kunnia. Tästä okay, kiitos ja kunnia lähetään sillä. Kiitos sulle. Moi moi. No.